Liikenneturvallisuus on erittäin tärkeä asia. Varsinkin talvella se voi olla koetuksella. Lähdetään Timpöysiksi videotuotannon matkaan katsomaan, mitä turvallinen talvinen liikenne tarkoittaakaan. Tervetuloa! Luminen maisema on kaunis. Talviset liikenneolosuhteet aiheuttavat kuitenkin tieliikenteelle vuosittain suuria onnettomuuksia. Myös jalankulkijoiden täytyy olla erityisen valppaana liukkaalla kelillä liikuttaessa. Mutta millaisia toimenpiteitä talvikeli sitten vaatii? Eräs erittäin tärkeä asia on lumen poistaminen kulkuväyliltä. Myöskin suurten ajoneuvojen on oltava talvella tarkkana. On sanomattakin selvää, että jäällä liikkuen on pidettävä huolta turvallisuudestaan huolehtimalla mukaansa turvavarusteet ja menemällä jäälle vasta silloin, kun se on varmasti turvallista. Autoissa on ehdottomasti käytettävä kunnollisia talvirenkaita. Eräät autot ovatkin erittäin hyviä talviajoneuvoja. Vaikka on varottavaa jäistä tienpintaa, talvi antaa myös aivan uusia mahdollisuuksia. Sokerina pohjalla meillä on vielä arvoituskysymys. Tiedätkö, mikä eläin on jättänyt nämä jäljet? Liikenneturvallisuus on epäilemättä todella tärkeä asia. Mutta mistä muusta haluaisitte Timpöysiksi videotuotannon todella puhuvan? Olisiko teillä hyviä dokumenttiaiheita? Lähettäkää minulle, Timpöysiksi videotuotannon edustajalle, Pohjois-Suomen äänitorvelle palautetta. Kiitoksia.